Mikä ajaa ihmiset käyttämään päihteitä, psykiatrian sairaanhoitaja Kristiina Hietamies? No, Nupissa nuoret kertoo yleensä siitä, että haluaa kiksejä, haluaa elämyksiä. Monet pohtii sitä, että elämä on tylsää. Aika usein nuoret toteaa, että elämä on tylsää. Ja useat toteaa, että haluaa olla ikään kuin isompi kuin on. Eli monet asiat siihen vaikuttaa, niin biologiset, ympäristötekijät, joista kavereiden osuus on hirveän iso. Miksi jotkut päihteet ovat laillisia ja toiset eivät? No, laillisia päihteitähän Suomessa on tupakka ja alkoholi. Siitä ollaan paljon puhuttu, että jos nykypäivänä niitä arvioitaisiin, niin ne ei varmasti laillisia enää olisi. Mun mielestä tällä työkokemuksella olen sitä mieltä, että alle 18-vuotiaille päihteet ei sovi. Se sotkee kasvamista, se sotkee aivokemiaa. Et se ikäraja ei ole mikään keinotekoinen, vaan ihan aidosti oikeasti pohdittu juttu. Amfetamiinin käyttö on puhututtanut viime aikoina. Mitä se on ja kuinka yleistä sen käyttö on pääkaupunkiseudulla? No yleisyydestä ikävä kyllä en uskalla sanoa, mulla ei ole mitään tilastoja tässä, mutta sellainen tuntemus on, että paljon amfetamiinin käyttöä esiintyy. Amfetamiinihan on stimulantti, eli semmoinen kiihdyttävä huumausaine. Sitä usein nuuskataan nenään, otetaan suun kautta ja joissain tapauksissa laitetaan neulan avulla sitten suoraan suoneen. Amfetamiini on hyvin voimakkaasti koukuttava huumausaine ja erittäin vaarallinen. Se, mihin mä olen törmännyt, on nuorten aikuisten kohdalla siten, että kun he lähtee juhlimaan, niin sen sijaan, että he ottaa etkoilla alkoholia kavereiden kanssa, niin siinä saattaa joskus esiintyä amfetamiini- ja ekstasin käyttöä. Tällainen ilmiö ainakin meillä näyttäytyy. Et meidän nuorimmat amfetamiinia käyttävät asiakkaat on noin 15-17-vuotiaita, eli tavattoman nuoria. Mikä on yleisin päihde? No, nuorten keskus Nupissa yleisimmät päihteet on alkoholi ja kannabis. Sen lisäksi semmoista sekakäyttöä esiintyy, eli esimerkiksi otetaan lääkkeitä alkoholin kanssa yhdessä tai käytetään huumausainetta ja alkoholia yhtä aikaa. Miksi kannabiksen käyttö on yleistynyt? No sehän on ollut vuosikausia yksi yleisimmistä ja pääpäihteistä, mihin on törmännyt. Mikäköhän siihen nyt on vaikuttanut? Kotikasvatuksen esiintyminen, lisääntyminen, siitä paljon puhutaan. Ylipäätään kannabiksen saamisen helppous, hinta. Ja näissä keskusteluissa Nupissa niin monet nuoret kuvaa, että he kokee sen ikään kuin turvallisempana aineena, päihteenä kuin alkoholi. Et ehkä tässä nämä syyt on minun mielestäni. Miten autan pahasti päihtynyttä kaveria? No tämä on aivan älyttömän tärkeä kysymys ja te, jotka tätä videoa katsotte, niin tosiaan älkää koskaan jättäkö päihtynyttä kaveria yksin. Kyllä te osaatte katsoa, että kuinka vakava se tilanne on. Ottakaa yhteyttä aikuiseen. Voi tarvittaessa soittaa ambulanssin paikalle, jos esimerkiksi kaveri sammuu lumihankeen, mutta missään nimessä älkää jättäkö kaveria yksin. Aikuinen paikalle ja se ei ole hölmöyttä, vaan se on viisautta. Mistä saa apua päihdeongelmiin? No, päihdeongelmiin saa apua. Mähän edustan Vantaan kaupunkia tässä, että Nuppi on yksi Vantaan kaupungin yksiköistä. Eli me Nuorten keskus Nupissa palvellaan 13-21-vuotiaita asiakkaita ja vähän päällekin. Ja sen lisäksi on olemassa erilaisia palveluja, kuten A-klinikat, tarvittaessa katkaisuhoitoa, kuntouttavaa päihdehoitoa.
Mutta nuorille Vantaalla on siis Nuorten keskus Nuppi. Miten Nuppi auttaa päihdeongelmissa? No toi on hyvä kysymys ja hirveän suuri kysymys. Kaikin mahdollisin keinoin, mitä ikinä voidaan keksiä. Mutta mä luulen, että se tärkein asia on kuunnella ja kuulla sitä nuorta, kuunnella ja kuulla sitä perhettä ja heidän vanhempien huolta tästä asiasta. Käydään nuoren kanssa läpi rauhassa ja turvallisesti koko sen nuoren elämän tilannetta ja hänen ajatuksiaan siitä, että minkälaista elämä on. Ja myöskin toki puhutaan siitä päihteiden käytöstä. Varmistetaan, että nuori ymmärtää, kuinka vaarallista leikkiä se on. Eli mitään yhtä vastausta tämmöiseen kysymykseen ei ole, mutta me tulemme tekemään parhaamme jokaisen nuoren kohdalla. Ja tarkoituksena on, että nuorelle tulee semmoinen tasapainoinen, hyvä ja päihteetön elämä. Kiitos haastattelusta psykiatrian sairaanhoitaja Kristiina Hietamies. Kiitos.